Tässä on pari viime vuoden ajan tiedotusvälineissä näkynyt uutisia palopäällystön koulutuksesta ja ehkä mun näkökulmasta kyse on lähinnä ollut siitä, että missä päällystöä koulutetaan. Joo, se on varmasti näkynyt tiedotusvälineissä niin, mutta se on itse asiassa vaan sellainen jäävuoren huippu, mikä on siellä näkynyt. Kyllä asiaa on paljon enemmänkin. Mutta jotenkin on tullut semmoinen kuva, tai ilmeisesti sitä on jo päätetty, että se siirtyy poliisi ammattikorkeakoulun alaisuuteen tai samaan paikkaan, niinkö? Joo, mutta kuka vastaa viime kädessä siitä koulutuksen sisällöstä? Siinä on meillä kysymys. Nyt kun pelastusalaa kehitetään voimakkaasti nimenomaan ensihoito edellä, niin tulee varmaan esiin myös koulutusjärjestelmän päivittäminen, eikö vaan, Mira? Joo. Voisiko esimerkiksi pelastusopistosta valmistuva pelastaja jatkossa saada sitten sosiaali- ja terveystoimen perustutkinnon, lähihoitajatutkinnon, niin se on yksi sellainen huomioitava asia meillä. Kyllä, näin on. Tuleeko sulle mieleen jotain muuta? No meillä on sitten tietysti sellainen itseäni sydäntä lähellä oleva asia, myöskin kolmas kysymys, sopimuspalokuntajärjestelmän kehittäminen. Se on meillä ollut vuosikymmeniä sellainen kuuma peruna. Ja siinä on oikeastaan näkemyserot taustalla, minkä takia siinä ei olla lopputulokseen päästy. Tähän minäkin ulkopuolisena olen päätynyt kuunnellessani keskusteluja käytävillä ja parvekkeilla. Mutta mielenkiintoista siis kolme painavaa aihetta: päällystön koulutuksen sisältö, pelastajien sote-koulutus ja sopimuspalokuntien koulutus, eli ei muuta kuin asiaan. Kutsumme tänne ensin estraadille pelastusylijohtaja Esko Koskisen sisäministeriöstä ja kentältä pelastusjohtaja Veli-Pekka Ihamäen Länsi-Uudenmaan pelastuslaitokselta. Tervetuloa. Ja mukavampi on nousta lavalle, kun yleisö aplodeeraa. Enomaan. Me haluamme sitten tietysti teidän kommentit, painavat kommentit alustajien esitysten perusteella tai jälkeen. Hyvät naiset ja herrat, sitten pyydetään lavalle meidän alustajia ja aplodit saavat sitten jatkoa myöskin. Eli rehtori Kimmo Himberi poliisiammattikorkeakoululta, olkaa hyvä. Rehtori Mervi Parviainen pelastusopistolta. Ja sisäministeri Paula Risikko, olkaa hyvä. Mä voisin oikeastaan ministeriltä kysyä heti alkuun. Nyt on noin vuosi aikaa, tai vuosi mennyt siitä, kun pelastusala ikään kuin siirtyi ministerin alaisuuteen niin sanotusti. Mitkä asiat juuri pelastusalaan liittyen ovat päällimmäisenä juuri nyt? No niin, hyvää huomenta kaikille tai aamupäivää. Toivottavasti teillä on ollut hyvät päivät jo tähän mennessä ja nehän jatkuu. Kiitoksia kutsusta tänne ja kiitos tuosta kysymyksestä. Kyllä todella pelastustoimi on meillä tällaisen pelastusalan ja yleensäkin tällaisen turvallisuusalan lippulaiva ja mä oon tosi ylpeä teistä kaikista, jotka teette tätä työtä. Turvallisuus on ihmisen perustarve ja siihen me tarvitsemme osaavat viranomaiset ja on todella hienoa, että mä saan puhua täällä tänään koulutuksesta sattuneesta syystä. Kerron vähän siitä syitä sitten, miksi on kiva. No, pelastustoimihan on aikamoisessa mullistuksessa, kaiken kaikkiaan maakunta ja maakuntahallinto kaiken kaikkiaan, mutta mä luulen, että me ollaan kaikkein valmiimpia siihen, koska ollaan toimittu jo yhdessä siellä alueilla. Ja nyt kun maakuntahallinto tulee 19 alusta, niin mikä siellä on kaikkein valmiimpana, niin se on pelastustoimi. Ja siinä mielessä me olemme etukenossa, voisi sanoa. Mutta sitä haluan korostaa, että nyt on se aika, jolloin se johtajuus otetaan. Nyt on se aika, jolloin tehdään siellä maakunnissa työtä sen eteen, että pelastustoimi on selkeästi, pystyy tuomaan sitä omaa ydintoimintaansa siellä esiin. On hyvä yhteistyökumppani, koordinoi ja yhteensovittaa yhteistä varautumista, mutta on selvästi sen johtaja. Ja nyt on sen aika näyttää muille.
Kiitoksia tästä ja mä antaisin itse asiassa suoraan puheenvuoron teille. Ihan mikä tuntuu luontevimmalta. Niin. Mä nyt menen tähän, niin tuota, jos sattuu, että ja silloin pyörän, voidaan itse asiassa niin käyttää myös noita. Jaha, okei. Okay. Ihan miten vaan. Tai kaikkia. Tämä tuntuu vähän niin kuin olisi jonnekin kansainvälisessä tiedotustilaisuudessa, mutta ei se mitään haittaa. Niin, hyvät palopäällystöpäivien osallistujat, ihan ensiksi haluan onnitella. Täällä on teillä juhlakokous tänä päivänä tulossa, eli Suomen palopäällystöliitto 85 vuotta. Saanko pyytää puheenjohtajaa tässä valtiovallan onnittelut? Kiitos. Kiitos kovasti työstänne. Hienoa, että meillä on tällainen liitto, joka hoitaa ja pitää huolta myös meistä muista. Niin, hyvät ystävät, tänä päivänä puhutaan koulutuksesta ja tämä on mitä mieluisin aihe minulle, koska siviiliammatiltani olen Seinäjoen ammattikorkeakoulun vararehtori ja toistakymmentä vuotta toiminut sosiaali- ja terveysalan opettajana, erityisesti terveydenhuollon opettajana, mutta sitten kun tuli koulutusuudistus, eli sosiaali- ja terveydenhuolto liittyy yhteen, niin myöskin sosiaalipuolen kouluttajana. Ja me ollaan tuon Mervin kanssa oltu aika paljon yhteistyössä silloin ennen sotea, niin, joka on yhtä kuin. No, joka tapauksessa mä oon toisestakin syystä tykkään tästä paikasta puhua koulutuksesta, johtuen siitä, että on tehnyt väitöskirjan osaamistarpeista. Ennustin silloin 90-luvun puolessa välissä, keräsin aineiston siitä, että minkälaista osaamista tarvitaan sosiaali- ja terveysalalla ja mitä se tarkoittaa koulutukseen. Ja nyt kun me puhumme vahvasti myös ensihoidosta liittyen sosiaali- ja terveysalaan, kun puhumme pelastustoimesta ja pelastuspalveluista, niin se on tuiki tarpeellinen tieto, minkälaista osaamista tarvitaan. Nyt kun täällä on virkeitä pelastusjohtajia paikalla, niin haluan kysyä teiltä, että minkälaista osaamista te tarvitsette siellä pelastustoimessa tänä päivänä. Siinä on kaksi erityisen virkeää tässä edessä. Olkaa hyvä. Niin, arvoisa ministeri, tämä meni heti faktasta fiktioon, tuo virkeys on abstrakti asia tässä vaiheessa. Monialaista osaamista siis, nyt on kysymys tietysti siitä, että, siis mä olen Olli-Pekka Ojanen tuolta Pirkanmaalta, kysymys siitä, että meillä maailma muuttuu sellaiseksi, että meillä on osaamistarve, kirjo kasvaa ja kun samaan aikaan kun on haasteita siinä osaamisessa, on haasteita kustannuksissa. Ja kyllä mä näen edessäni sellaisen tilanteen, varsinkin sitä voidaan testata harva-alueella, jossa meillä täytyy olla sillä yksiköllä useampi tehtäväalue hoidettavana, jotta se kustannustehokkaasti pystytään se asia hoitamaan ja jotta me pystytään siellä harva-alueella esimerkiksi sitä palvelua tarjoamaan. Eli tästä monialasta ja avaraa koulutuskatsantoa kaivataan nyt ja tulevaisuudessa, minun mielestäni. Hyvä. Ja sitten vielä otetaan toinen puheenvuoro siitä, minkälaista täällä tällä puolen kehäkolmosta. Joo, kiitos rouva ministeri Bäckström Helsingistä ja Olli-Pekka tässä jo vähän pajatsoa tyhjensikin. Me tarvitaan tänä päivänä erittäin laaja-alaista kykyä toimia erilaisissa tilanteissa, mutta mä katsoisin en pelkästään tätä päivää, vaan tulevaisuuteen. Mitä me tarvitaan 10 vuoden kuluttua, 20 vuoden kuluttua, nimittäin ne pelastajat, ne pelastusalan ammattilaiset, ketä tänä päivänä koulutetaan, ne tekee työtä vielä 10-20 vuoden kuluttua. Kyllä. Me ei välttämättä tiedetä sitä, että mitä silloin tarvitaan, mutta meidän pitää olla semmoinen pohja nykyisellä koulutuksella, että he voivat sitten omaksua, täydennyskouluttaa tai muulla tavalla saada ne kyvyt ja tarpeet ja taidot, mitä silloin tarvitaan. Tämä on myöskin tärkeä asia. No niin, oikein hyvä. Täällä tuli esille se, että pitää ennustaa tulevaisuutta ja todella meidän on myöskin ministeriössä, vaikka me ollaan niin sanotusti järjestelmä ja me ei varsinaisesti ole se opetus- ja kulttuuriministeriö, mutta kyllä se sieltä substanssiministeriöstä pitää tulla se osaamistarpeet esille, että tiedetään minkälaista koulutusta pitää järjestää. Ja se pitää nousta sieltä kentästä, sieltä ruohonjuuritasolta pitää tulla ne osaamistarpeet meille tietoon. Pelastusala ja hätäkeskus
yritystoiminnan koulutuksen kehittäminen ja tulevaisuuden osaamistarpeiden ennakointi on tällä hetkellä sisäministeriössä erityisen kehittämisen keskiössä ja niin sanotusti luupin alla. Vuoden alusta tulivat voimaan lainsäädännön muutokset, joiden myötä pelastusalan päällystötutkinto on nykyisin poliisiammattikorkeakoulun tutkinto, jonka käytännön järjestelyistä vastaa kuitenkin pelastusopisto. Tutkinnon kehittämisessä todella uudistuksen myötä pelastusopiston ja poliisiammattikoulun välinen vuorovaikutus entisestäänkin kehittyy. Tutkinnon siirron lähtökohtana oli tarve turvata alan ammattikorkeakoulutasoisen koulutuksen jatkuvuus myös tulevaisuudessa. Uskon, että tämä siirto on kaikille hyväksi ja nimenomaan, jos ajattelee, että me saamme tällaista turvallisuusalan laaja-alaista koulutusta, niin mikä sen parempi. Helmikuussa sisäministeriössä asetettiin myös pelastusalan koulutuksen kehittämishanke, eli meillähän on tarkoitus nyt katsoa tämä koko pelastusalan koulutus läpivalaista ja katsoa, että mitä uudistamista se tarvitsee. Tämän hankkeen tavoitteena on todella kuvata pelastusalan tutkintoon johtavan koulutusjärjestelmän nykytila, selvittää toimintaympäristön muutoksen vaikutukset koulutusrakenteeseen sekä tehdä tarvittavat kehittämistoimet. Yhtenä tämän hankkeen tehtävänä on katsoa, että minkälaista osaamista tarvitaan, mitä se vaikuttaa koulutukseen ja sitten meidän pitää myöskin, mikä tässä oli teillä esityksenä, että katsotaan, että miten me voisimme varmistaa sen, että se osaaminen, mikä pelastajilla tälläkin hetkellä on, on entistä laaja-alaisempi tulevaisuudessa. Ja tämä liittyy nyt siihen lähihoitajakoulutukseen. Lähdemme siitä, että Suomessa kaikki, jotka suorittaa pelastajatutkinnon, he saavat myös lähihoitajatutkinnon. Ja se laaja-alaistaa sitä osaamista, joka on ennen kaikkea ihmisten kannalta hyvä, kansalaisten kannalta, palvelun tarvitsijoiden kannalta, mutta se lisää myös laaja-alaisuutta sille työntekijälle ja hänellä on mahdollisuuksia sitten toimia erilaisissa tehtävissä. Tässä meidän koulutuksen selvityshankkeessa tullaan selvittämään myös päällystökoulutuksen kehittämistä sekä ylemmän korkeakoulututkinnon, ammattikorkeakoulututkinnon ja maisterin, lisensiaatin tai tohtorin tutkinnon saamista alan tutkintovalikoimaan. Nyt lähdetään siitä, että me luomme koulutuspolun, ei mitään umpiperiä, vaan nimenomaan se, että teillä jokaisella olisi mahdollisuus ihan tutkinto suorittaa vaikka sinne tohtorin tutkintoon asti. Ja nimenomaan tällainen turvallisuusalan tutkinto, jossa pelastustoimi on se fokus, mutta että se mahdollistaa tällaisen laaja-alaisen tutkinnon ihan tohtoritutkintoon asti. Ja tälle työryhmälle on nyt annettu jonkin verran aikaa, mutta kyllä meiltä sieltä varmasti jo tämän vuoden puolella hieman jotain tuloksiakin tulee. Eikös niin, Esko? Kyllä, rouva ministeri. No niin, mutta sitten te puhuitte tuosta hätäkeskuspäivystä ja koulutuksesta ja siitä olen pyytänyt hätäkeskuslaitosta, pelastusopistoa ja Vaasan kaupunkia selvittämään maaliskuun loppuun mennessä. Eli viime maaliskuun loppuun mennessä mahdollisuudet järjestää ruotsinkielistä hätäkeskuspäivystä ja koulutusta Vaasassa. Tämä liittyy nimittäin siihen, että halutaan lisätä kaksikielistä koulutusta, kun meillä on nyt ongelma se, että ei tahdo löytyä niitä kaksikielisiä hätäkeskuspäivystäjiä ja se erityinen huoli on tuolla Vaasan hätäkeskuksessa. Ja nyt on tarkoitus nyt sitä, että me käynnistäisimme siellä Vaasan seudulla tällaisen hätäkeskuspäivystäjäkoulutuksen. Yksityiskohdat on vielä sopimatta. Olen saanut raportin, tai itse asiassa ensi viikolla se minulle luovutetaan. Työryhmä on työnsä tehnyt, mutta jo nyt on tilanne se, että kyllä me se käynnistetään, mutta mitkä on ne yksityiskohdat, niin se ratkeaa sitten tässä kevään aikana. Ja tällä koulutuksella on todella tarve, koska mehän tarvitaan sitä kaksikielisyyttä joka puolella Suomea johtuen siitä, että kun meillä tietojärjestelmät kehittyy, niin se puhelu voi tulla mihin tahansa Suomen maassa ja silti pitää pystyä vastaamaan kaikille. Ja se on, nämä kielelliset oikeudet on ihan perustuslaillinen oikeus. No sitten vielä. Kaiken kaikkiaanhan on huoli siitä, että näitä hätäkeskuspäivystäjiä sitten varmasti meillä on saatavissa, koska se on yksi tärkeä osa tässä turvallisuusketjussa.
Ja meillä on huoli vähän siitä, että mistä väkeä riittää. Ja sen tähden olen tehnytkin tuonne budjettiin nyt sitten esityksen tästä rahoituksen lisäämisestä. Mutta sitten muutama sana ihan sopimuspalokuntien koulutuksen kehittämisestä. Niin tämä työryhmä on saanut myöskin työnsä päätökseen ja selvitys on ollut lausuntokierroksella. Työryhmä esittää kehittämisehdotuksena muun muassa, että jatkossa pelastusopisto vastaisi lakisääteisenä tehtävänään pelastustoimen sopimuspalokuntahenkilöstön koulutuksen opetussuunnitelman ylläpito- ja kehitystyöstä, kouluttajakoulutuksesta, kouluttajarekisterin ylläpidosta sekä lakisääteisen kelpoisuuden tuottaman koulutuksen opetusmateriaalin tuottamisesta, päivittämisestä ja tarjoamisesta kaikkiin sopimushenkilöstön kelpoisuuden tuottaviin koulutuksiin. Eli tämäkin etenee. Pelastuslaitokset vastaavat, että sopimuspalokuntahenkilöstöllä on riittävä koulutus pelastustoimintaan ja sopivat koulutuksen toteuttamisen tavan miettivät sitten siellä alueellaan erikseen, joko omana toimintana tai ostopalveluna tai palokuntasopimuksen erikseen sovittavalla tavalla. Tällä me lähdemme liikkeelle, eli meillä on nyt oikeastaan monella larulla hiihdetään tässä pelastustoimen koulutuksessa ja kyllä vaikka meillä olisi minkälainen pelastustoimen uudistus, se järjestelmätason uudistus, mutta jos osaaminen alkaa heiketä, niin millään järjestelmällä, millään maakuntahallinnolla tai millään ei ole merkitystä. Osaaminen on kaiken A ja O ja hyvä johtajuus. Ja siitä syystä, kun täällä on pelastusjohtajia paljon paikalla, niin toivon, että hyvää johtajuutta tarvitaan nyt, kun muutoksia tehdään. Johtajuutta tarvitsee kaikki myös siitä syystä, että nämä sen oman työnsä johtajia tarvitaan, mutta hyviä muutosjohtajia. Ja me ollaan Esko Koskisen kanssa sovittu, että me lähdemme nyt kiertueelle ja jokainen maakunta, eikös niin Esko? Kyllä, Rovi. niin, että me lähdemme nyt kiertueelle ja me tullaan joka maakuntaan sanomaan, että pelastustoimi olisi hyvä säilyttää omana liikelaitoksena ja hyvässä yhteistyössä ensihoidon kanssa, mutta omana ja se, että myöskin se pelastustoimi vastaisi siellä maakuntatasolla varautumisen koordinaatiosta ja yhteensovittamisesta, aivan niin kuin me tehdään täällä valtakunnan tasollakin muiden ministeriöiden kanssa. Sisäministeriö vastaa yhteensovittamisesta ja yleisen varautumisen koordinaatiosta. Näillä lähdemme liikkeelle. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia, rouva ministeri. Seuraavaksi näkökulmia poliisiammattikorkeakoulusta rehtori Kimmo Himberi. Olkaa hyvä. Minunkin on varmaan sisäministeriön virkamiehenä nyt tämän äskeisen jälkeen parasta tulla tänne pönttöön. Arvoisa ministeri, puheenjohtaja, hyvät läsnäolijat. Mä olen siviiliasussa, koska olen virkavapaana rehtorin virasta vielä tuonne toukokuun loppuun saakka. Projektijohtajana sisäministeriössä vastaan sisäisen turvallisuuden strategian valmistelusta. Osin tästä johtuen ja osin tuon aamun professori Forsbergin esityksen esiin nostamista ajatuksista johtuen ja siitä sen jälkeisestä keskustelusta johtuen, niin mun on ihan pakko aloittaa muutamalla tämmöisellä yleiskommentilla, jolla on perin vähän tekemistä osaamisen kanssa. Täällä päivillähän on näköjään ohjelman perusteella puhuttu jo muun muassa toimintaympäristön tai turvallisuusympäristön muutoksesta ja myöskin johtamisen muutoksesta. Mä palaan näihin asioihin ihan tuossa kohta samalla, kun pikkusen kertaan tuon strategiatyön esiin nostamia ajatuksia tästä mainitusta muutoksesta. Mut pari asiaa, jotka professori Forsbergin esityksestä nousi mieleen. Hänelläkin oli siellä tuo kokonaisturvallisuustermi mainittuna. Se on valitettavaa. Me olemme oikeastaan hiukan missanneet hyvän ja käyttökelpoisen termin, koska kokonaisturvallisuus Suomessa tarkoittaa itse asiassa varautumista poikkeusoloihin. Eikä siis kokonaista turvallisuutta tai turvallisuuden kokonaisuutta, jota se mielellään saisi tarkoittaa. Professori Forsberg pohti turvallisuutta ihan mielenkiintoisella tavalla myöskin arvonäkökulmasta.
me voisimme Suomessa sitä ehkä vähän enemmänkin harjoittaa tämmöistä pohdiskelua. Meillähän on semmoinen tilanne nimittäin, että perustuslain 7. pykälä alkaa sillä tavalla, että jokaisella on oikeus elämään sekä henkilökohtaiseen vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen. Ja tämä 7. pykälä on semmoisessa luvussa, jonka otsikkona on perusoikeudet. Turvallisuus on siis Suomessa perusoikeus. Suomalainen yhteiskunta on kovin vahvasti sitoutunut turvallisuuden ylläpitämiseen ja kansainvälisissä vertailuissahan me olemme ihan maailman kärkeä. Tässä nyt parin viime vuoden aikana tehdyissä noin 150 maan vertailuissa Suomi on yhden kerran ollut ykkösenä ja yhden kerran kakkosena. Hyvin on pärjätty. Olemme sitoutuneet turvallisuuden ylläpitämiseen, kansalaisten ja tämän yhteiskunnan turvallisuuden ylläpitämiseen. Mutta realiteetti on se, että ihan samalla tavalla kuin vaikka terveydenhuollossa, myöskin turvallisuuden tuottamiselle on pakko asettaa käytettävissä olevien voimavarojen asettamat rajat. Ja sen takia joudutaan pohtimaan priorisointia ja joudutaan pohtimaan sitä, mitä tehdään, mitä jätetään tekemättä ja erityisesti miten tehdään. No tästä tulisin siihen sisäisen turvallisuuden strategian muutosvoimiin. Me tehtiin koko viime syksy sellaista ennakointityötä, jossa käytiin läpi muutamia tuhansia sivuja tuoretta tutkimus- ja selvitysaineistoa sekä koti- että ulkomaista. Ja sieltä uutettiin esiin 7 merkittävää yhteiskunnallista tai kansainvälistä muutosvoimaa, joilla on turvallisuusheijastuksia. En lähde niitä käymään tässä läpi, en myöskään lähde käymään läpi toimenpideehdotuksia, mutta muutaman ottaisin esille. Ennen sitä korostan, että sisäisen turvallisuuden tulossa oleva strategia ei ole uhkastrategia tai häiriötilannestrategia, päinvastoin kuin YTS. Sisäisen turvallisuuden tuleva strategia on muutosstrategia. Se perustuu siihen ajatukseen, että suomalainen yhteiskunta on normaaliolojen yhteiskunta myös lähitulevaisuudessa, mutta se normaali on muuttuva normaali. Tämä on tärkeää myöskin osaamisen kannalta. Muutama tärkeä muutosvoima myöskin ja nimenomaan pelastustoimen kannalta. Yksi tärkeä muutosvoima on Suomen eittämättä laajeneva ja monimuotoistuva sosiaalinen, taloudellinen, alueellinen ja teknologinen polarisaatio. Syrjäytyvien tai syrjäytyneiden tai syrjäytymisuhan alaisten kansalaisten määrä ja osuus väestöstä on kasvamassa. Ja tämä syrjäytyminen ei ole tässä pelkästään sosiaalista, se on myöskin alueellista mitä suurimmassa määrin. Harva-alueiden väestö on yhä harvemmassa ja yhä vanhempaa. Ikääntyminen, me olemme EU:n nopeimmin ikääntyvä yhteiskunta, ikääntyminen tapahtuu erityisen nopeasti ja voimakkaasti harva-alueilla. Turvallisuusviranomaisten palvelukysynnän kannalta tämähän on hyvin merkittävä kysymys. Toinen iso asia on teknologinen muutos. Olen melko varma siitä, että me olemme aliarvioineet kiihtyvän teknologisen muutoksen vaikutukset yhteiskuntaan ja ihmisiin. Teknologinen kehitys on toisaalta jättimäinen mahdollisuus kaikille meille turvallisuusviranomaisille, mutta se on myöskin uhka. Siitä ei päästä mihinkään. No joo, mitä sitten johtaminen? Poliisiammattikorkeakoulu liittyy pelastusalan koulutukseen nimenomaan tämän johtamisen kautta, kuten tässä ilmi tuli. Suhteellisen hiljattain on tehty muutos, jolla päällystökoulutus on siirtynyt poliisiammattikorkeakoulun vastuulle. Nyt mä sanon ihan avoimesti ja rehellisesti henkilökohtaisen kokemuksen. Mä olin kyllä todella hämmästynyt, kun olen nähnyt ja kuullut semmoisia kommentteja, joiden viesti on suunnilleen ollut se, että poliisiammattikorkeakoulu tai poliisihallinto on tässä jotenkin hamunnut valtaa itselleen. Ja samojen kommentaattorien suusta tai kynästä on myöskin ilmaistu, että meillä on intohimona tuottaa kuraa pelastusalalle. Ihan mahdoton käsittää. Arjessa tuolla ulkona joka päivä poliisi ja pelastustoimi ovat yhteistyössä koko aika.
ja tämä on jättimäinen mahdollisuus meille, että me myöskin koulutuksessa pääsemme tekemään yhteistyötä. Juttu on sillä tavalla, että sekä pelastusalan koulutus että tämä poliisialan koulutus ovat sisäministeriön alaisuudessa ja se on poikkeuksellista. Poliisiammattikorkeakoulu on Suomen ainoa ammattikorkeakoulu, joka ei ole opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnon alalla. Rehtorina mulla on ollut yhtenä johtoajatuksena se, että tämä merkitsee sitä, että meidän on tinkimättä täytettävä kaikki korkeakouluille asetetut laadulliset vaatimukset. Erityisen tinkimättä, koska meillä ei ole korkeakouluyhteisön suojaa. Me ollaan tämmöinen kummajainen tässä koulutuksen yhteisössä. Poliisiammattikorkeakoulu ei erityisesti halunnut tätä tehtävää itselleen. Se on sille määrätty. Mutta silloin pätee kyllä se, että tämä korkea laatu ja korkeimmat laatuvaatimukset ovat kyllä ehdottomasti sovellettavissa myöskin tähän koulutukseen. Ja sitä se tarkoittaa, kun sanotaan, että poliisiammattikorkeakoulu vastaa tästä tutkinnosta. Sitten toinen asia on se, että mä olen huomannut omassa työssäni, mä en ole siis poliisi omalta koulutukseltani. Mä oon tullut ihan kummallisia teitä poliisihallintoon, mutta ollut siellä 27 vuotta ja nyt 6 vuotta rehtorina. Yksi asia, minkä olen johtamisesta oppinut, on se, että tilannejohtaminen ja strateginen johtaminen on aika lailla eri asioita. Mä en vielä tiedä tällä kokemuksella, että edellyttääkö hyvä strateginen johtajuus ja hyvä verkostojohtajuus hyvää tilannejohtamisen osaamista. Ja esimerkiksi poliisihallinnossa en vielä ole ihan vakuuttunut, että pitäisikö kaikkien poliisipäälliköiden edetä tehtäväänsä sitä pitkää poliisilinjaa vai voisiko siihen tehtävään tulla sivusta. Mulla on epämukava epäilys mielessäni, että voisi, ja se voisi joskus olla jopa hyödyllistä. Tästä johtuu se, että kun sitten lisäksi pidän rehtorin työssä johtotähtenä semmoista periaatetta, että me ollaan ihan törkeän hyviä tässä hommassa, mutta ei vieläkään riittävän hyviä. Et koko ajan pitää etsiä sitä, että missä on parannettavaa. Niin näin kyllä tehdään sitten Mervin kanssa yhteistyössä myöskin pelastusalan johtamiskoulutuksen kanssa. Mä oon kuullut sellaisia kaikuja, että voisi olla, niin kuin ministerikin esiin toi, että voisi olla ehkä tarvetta pelastusalan ylemmillekin tutkinnoille. No jos semmoinen tarve on tunnistettu, niin ruvetaan hyvänä aika tekemään. Mutta sitten se tarkoittaa sitä, että nykyinen tutkinto kannattaa myöskin ottaa uudelleen tarkastelun aiheeksi. Ei se koulutuksen tuottaminen ja koulutuksen ylläpitäminen vissiin sen kummallisempaa ole kuin oikeastaan minkään muunkaan palvelun tuottaminen. Mutta laadun kehittäminen on sitä, että sitä tehdään koko aika ja koskaan ei jäädä lepäämään laakereille. Tehdään näin yhdessä tämän pelastusalan johtamiskoulutuksenkin kanssa. Kiitoksia. Kiitoksia rehtori Kimmo Himberg. Ja vielä otetaan itse asiassa kolmas alustus tähän heti perään, ennen kuin ruvetaan keskustelemaan. Tervetuloa Mervi Parviainen, pelastusopiston rehtori. Sä saatat saada viimeisen sanan, mutta ei ehkä kuitenkaan. Katsotaan, miten käy. Jatkaen nyt hallinnon alan tapaan, niin puhun pöntöstä. Arvoisa ministeri, hyvät läsnäolijat. Lähdetään siitä, mikä on pelastusopiston tavoite. Pelastusopiston tavoite on tuottaa maailman paras päällystökoulutus, joka kasvaa ja kehittyy ja paranee koko ajan. Siitä lähdetään, ei yhtään enempää eikä vähempää. Mulla on aina valmistujaisissa tapana onnitella tulevia ammattilaisia. Jotkut nokkaantuu siitä, kun ne on istuneet siellä ja tehneet opintoja ja ovat sitä mieltä, että ne on valmiita putkahtamaan maailmalle. Mutta ne ovat vasta tulevia ammattilaisia. Ja tällä haluan sanoa sen, että ei koulu pelkästään tuota sitä ammattilaisuutta. Meillä annetaan ne valmiudet ja sitten sillä työelämällä on se oma osuutensa. Ja täytyy sanoa, että välillä harmittaakin näiden valmistuvien puolesta, kun he menee sitten sinne työhön ja ovat siellä kuukauden olleet, niin sitten joku 20 vuotta hommaa tehnyt sanoo, että ei noista nuorista ole mihinkään. Aina pitää muistaa se, että mihin niin kuin verrataan. Kukaan ei ole seppä syntyessään. Toinen, mikä joskus suorastaan närsyttää, niin on opetussuunnitelman arviointi, että miksi opistolla ei opeteta sitä tai tätä tai tuota.
Ja sitten kun sanoin, että kyllä se siellä opetussuunnitelmassa on, niin paras kysymys on ollut, että mitä on opetussuunnitelma? Eli mä toivon sellaista hyvää yhteistyötä sillä lailla, että toki meilläkin on oma velvollisuutemme ja tehtävämme sitten kertoa, että mitä me tehdään, mutta toivoisin myös sellaista aktiivisuutta, että otatte selvää, että mitä siellä opetussuunnitelmassa lukee ja mitä siellä, miten sitten meillä hommat tehdään. Työelämälähtöisyys ja osaamisperusteisuus, siitä ei pääse mihinkään. Ne on sen koulutuksen tuottajan kaksi prinsiippiä. Jos meidän hommat ei ole sellaisia, joka lähtee sieltä työelämän tarpeesta, niin voidaan pistää putiikki kiinni. Mutta sitten tullaan siihen ongelmaan, että tiedetäänkö me tässä niin koulutuksen järjestäjä kuin sitten se vastaanottava taho, että mitä tarvitaan. Eilen nähtiin hienoja häkkyröitä muutoksesta, kuultiin hienoja puheita ja kyllä sieltä itsellä ainakin jäi päällimmäiseksi, että tämä on tässä vaiheessa, että vielä ei tiedetä. Eli yksikään meistä, tai voi olla, että jotkut tässä salissa tietää, mitä on 1.1.2019. Me ei voida pelkästään sitä päivää katsoa, koska silloinhan, jos kaikki menee niin kuin on suunniteltu, niin tämä häkkyrä on valmis. Ja sitten lähdetään elämään sitä. Ja sitten me vasta nähdään, että mitä konkreettisesti tarvitaan. Eli me ollaan nyt vähän ennustamassa niitä tarpeita. Ehkä on joitain selviä näkökulmia, mitä tarvitaan. Ja niiden mukaan sitten mennään. Mutta se, että pitää koko aika olla valmiina muuttamaan sitä suuntaa. Koulutuksen laiva ei välttämättä käänny kovin nopeasti. Ja sen takia itse niin kun näkisin, että nyt kun tätä koulutusta sitten suunnitellaan ja uudistetaan, niin olisi esimerkiksi tällaista moduuliajattelua, valinnaisuutta, jossa voisi paitsi ne meidän niin kun koulutettavat, tulevat ammattilaiset, myös sitten ne jo ammatissa toimivat tulla mukaan sinne. Mä oon nimittäin pikkasen huolissani myös siitä, että mitä tapahtuu 2019 jälkeen sen työssä olevan porukan kanssa. Eikä vaan kukaan kuvittele, että nyt kannetaan huolta ainoastaan, että mitä koulutetaan tuleville, vaan kyllä mä kannan vähän huolta olevistakin. Ja jos tässä kohtaa mentäisiin niin kuin pelastusopiston rehtori haluaisi, niin tällä kellonlyömällä määrättäisiin täydennyskoulutusvelvoite lakisääteiseksi. Ja samalla katsottaisiin ne urapolut kuntoon. Tästä voisi perustava työryhmä. No sitten jos ajatellaan nyt tätä päällystökoulutuksen siirtoa, olen ihan samaa mieltä Kimmon kanssa, voisin tiivistää. Mä olen itselleni kirjoittanut tänne, että tämä liitto ei lähtenyt suuresta rakkaudesta eikä intohimosta. Se oli järkiavioliitto, jossa kiisteltiin avioehdosta, mutta nyt se lähtee sitten menemään. Ensimmäinen kurssi, tai siis kurssi alkaa syyskuussa, elokuun lopussa, ja valinta on sitten tässä tulossa. Hakijoita on tällä hetkellä hieman toista sataa. Eli meidän pelkomme siitä, että tämä muutos jotenkin karkottaisi hakijoita, ei ainakaan nyt näytä olevan ajankohtainen. Ja ilman muuta, niin vaikka nyt ollaan sovittu niin, että sinne siirtymäajan loppuun saakka mennään nykyisellä OPSilla, mutta meillä on koko ajan valmius ja oltava niin kuin mahdollisuus siihen, että katsotaan molempia opetussuunnitelmia. Mä en tule ikinä, tämä on ainoa provokatiivinen lause nyt. Minä en ikinä tule suostumaan siihen, että pelastustoimi olisi jotenkin alisteinen poliisille. Siihen en suostu, mutta yhteistyöhön. Se, että jos heillä on jotain hyviä juttuja, niin ok, jos meillä on hyviä juttuja ja kun meillä on hyviä juttuja ja kun heillä on hyviä juttuja, napsitaan rusinat pullasta siinä kohtaa. Että hyödynnetään sitä. Ja totta kai meilläkin, niin en mä nyt pidä ihan sitä meidän historiaa merkityksettömänä. Tässä on parisenkymmentä vuotta tuotettu Savonian kanssa ihan kelpoisia päällystöhenkilöitä. Ja me ollaan oltu mukana niissä Savonian auditoinneissa ja ollaan saatu sieltä sitten kiitosta. Ja kyllä mä uskon, että ei meidän takia ainakaan sitten Polamkillekään huonosti. Sitten tästä pelastajien lähihoitajakoulutusasiasta. Olen siinä lähtökohtaisesti ihan samaa mieltä ministerin kanssa. Sitä vaan mietin, että onko se lähihoitaja sitten riittävä. Ainakin itse olen ollut kuulevinani tällaista viestiä sieltä ensihoitopuolen lääkäreiltä, että se lähihoitaja homma, niin se ei kauaa kanna siellä ampparissa.
Ja mä en itse haluaisi sellaista tilannetta, että me luodaan nyt järjestelmä, joka tässä hetkessä voi olla ihan ok, mutta sitten muutaman vuoden kuluttua ruvetaan taas keskustelemaan, että miten me saadaan ne pelastajatutkinnon suorittaneet pysymään siellä ambulansseissa. Että tässä myös sellaista ennakkoluulottomuutta ja rohkeutta. Ja sitten tämä sopimuspalokuntien homma, me ollaan oltu mukana siinä työryhmässä ja ollaan esitetty lausunto, jossa ollaan suostuvaisia ja ihan mielellään ottamassa tätä kouluttajakoulutusta ja muuta, mitä tässä nyt tuli niin kuin ministerin puheessa esille. Sekään ei taas tarkoita sitä, niin kuin mulla on sanottu, että pelastusopisto kahmiisi kaiken. Ei se tarkoita sitä. Ei me ruveta sitä koko kenttää kouluttaa. Se on pelastuslaitosten hommaa. Me halutaan sillä kouluttajakoulutuksella turvata se tasalaatuisuus. Me tiedetään se, että eri puolilla maata toteutetaan eri lailla. Ja itseäni ainakin kauhistuttaa se, että jos me vähätellään niiden sopimuspalokuntalaisten koulutusta. Meillä on alueita, joissa ne hoitaa sen homman. Ja siinä kohtaa pitää muistaa se, että kun se ihminen on siellä hädässä ja siellä tulee sitten se punainen auto, niin ei se ihminen siellä kysy, että anteeksi, olette sitten pelastusopistosta valmistuneet vai olette sitten joltain kurssilta. Se on tyytyväinen, kun se saa sen avun. Ja meidän pitää niin kuin kantaa oma vastuumme ja huolemme siitä. Sitten vielä tuosta tekniikan hyväksikäytöstä. Mä uskallan väittää, että tälläkin hetkellä nämä meidän nuoret opiskelijat, jotka on täällä mukana, niin hanskaat on tekniikan paljon paremmin kuin esimerkiksi tämä puoli. Niin, muu kiloikaa vaan ulkona. Mutta tosiaan, niin me ollaan ottamassa uusia systeemeitä käyttöön ja nämä järjestelmäthän nyt on tietysti osaltaan ehkä haastaviakin, mutta meillä on nyt semmoista opiskelija-ainesta sisällä, joka suhtautuu asiaan ihan eri lailla. Heille se on niinku sitä arkea, he vaan joustavasti siirtyy sydämistä toiseen. Meillähän se on käyttöönotto. Ja tämä täytyy muistaa sitten siellä käytännön elämässäkin, että ehkä meidän valmiudet siinä kohtaa on heikommat. Eli jos me tiedetään ja osataan jotain paremmin, niin kyllä tuo nuoriso, niin sillä on omat vahvuutensa. Ja siitä se paras tulos syntyy, kun on se pitkään tai kauemmin hommassa ollut ja sitten on tämä nuori polvi. Ja mä oon monesti sanonut, että sitä hiljaista tietoa kannattaa jakaa ja kuulla, muistaen, että osa siitä hiljaisesta tiedosta todella ansaitsee jäädä hiljaiseksi tiedoksi. Mä uskon, että tässä ollaan hyvällä tiellä. Tässä on todella monta isoa juttua menossa ja se, mikä vähän itseäni häiritsee, niin on tämä hirmuinen kiire. Entisenä kätilönä tiedän tasan tarkkaan, mitä hätäilemällä tulee, mutta toivon, että tässä kohtaa niin maailma on muuttunut eikä näin enää tapahdu. Ja itse ainakin niin kun suhtaudun tosi positiivisesti ja innostuneestikin tähän. Ja jotenkin kun ajattelen sitä eilistä VM-daamia täällä, niin kyllä mä voisin yhtyä niin kun hänen sanoihinsa, että on niin kun, ollaan tosi niin kun mukava ja jännän äärellä. Että vaikka joskus suoraan sanoen rasittaa, kun Eskon putiikista tulee viesti 8:00, että voitteko laskea nyt 15 sivua Excelin ja 10 pitäisi olla valmis, ollaan menossa ministerin luo. Niin silloin ehkä tuntuu, että tämä ei ole ihan mun päivä. Mutta useimpina päivinä, kuulkaa, rehtorina on mukavaa ja varsinkin kun on talo täynnä nuorta energiaa. Mäkin siellä käyskentelen käytävillä imemässä siitä, että mä taas jaksan. Kiitos. Kiitoksia Mervi Parviainen ja me annetaan tässä vaiheessa ministeri Risikolle ensimmäinen kommentti ja sitten halutaan tietysti kommentaattorit mukaan. No niin, kiitoksia näistä puheenvuoroista. Oli kiva kuulla sekä Kimmoa että Merviä ja se oli tuo ihana, kun tuo Mervi on niin suoran luontoon, niin kuin Pohjalainen, niin se sanoo suoraan, että ei tämä mikään rakkausavioliitto ollut. Mutta sitten, niin kuin muistatte, niin tarvittiin yhden pariterapeutin ja mähän kutsuin teidät pöydän ympärille ja mä sanoin, että täältä ei ennen lähdetä ennen kuin tämä on selvitetty. Näin se menee. Mutta hienosti te pääsitte sitten yhteisymmärrykseen ja mä oon itse ollut Kuopiossa opettajana, mä tiedän miten korkeatasoista koulutusta siellä on siellä ammattikorkeakoulussa ja kysymyshän ei ollut siitä, että me oltaisiin jotenkin Savoniaa pidetty huonona, ei missään nimessä, vaan yksinkertaisesti meidän kustannukset näytti siltä ja talous, että se on järkevämpi siirtää tuonne
poliisiammattikorkeakoulumme pystymme sitä taloutta siellä varmistamaan paremmin. Ja sitten kyllä mulla sellainen suuri haave on, että me ihan oikeasti tätä pelastus- ja turvallisuus, pelastusalan koulutusta kehitämme yhdessä. Ja sitten myöskin se, että tämä turvallisuusala saisi ihan uutta potkua nyt tästäkin järkiavioliitosta. Ja sanon teille, että ottakaa yhteyttä pariterapeuttiinne aina kun siltä tuntuu. Haluaisiko, kiitoksia. Haluaisiko Esko Koskinen jatkaa tästä? Joo, mä kuuntelin suurella mielenkiinnolla tätä keskustelua ja siinä mielessä tässä aika jännällä tavalla mentiin vähän perinteiseen tapaan tämmöisen intriigien ja juonittelujen ja alistamisen ja kaappaamisen maailmaan. Ja kauheasti mietin, että miten mun täytyy tähän asiaan suhtautua, kun niin kuin oikeasti tässä on hätä ja huoli siitä, että me saadaan tuonne pelastajia, jotka osaa pelastaa ja osaa sen hommansa hyvin. Ja tarvitaan esimiehiä ja päällystöä, jotka toimii tuolla kentällä noissa operatiivisissa tehtävissä ja on siinä hommassa hyviä. Eihän siinä ole mitään epäselvyyttä esimerkiksi, että niistä koulutettaisiin poliiseja, ne on pelastajia. Ja tätä työtähän täytyy koko ajan tehdä, että meillä on niin kuin osaavaa porukkaa tuolla kentällä. No tämä pelastustoimi ja ennaltaehkäisyhän on se, niin kuin se meidän perustehtävä. Ja sitten alkaa nämä vanhemmat mestarit väsyä ja siirtyä tuonne esikuntaan johtotehtäviin. Ja ne johtotehtävät liittyy siihen strategiseen johtamiseen. Ja sitäkin täytyisi kouluttaa. Ja nyt kysyn sitten, että onko meidän koulutus riittävä, operatiivinen AMK-tutkinto, riittääkö se sitten evääksi vai täytyykö tehdä niin, että suoritetaan muita tutkintoja sen tueksi talouden, hallinnon, suunnittelun, tekniikan alalta, niin kuin, vai tullaanko me niin kuin omaa putkea. Ja nyt tässä työryhmässä, jossa ministerille ei ole tiukan määräajan, niin tullaan sitten varmaan miettimään sitä, että mitä se työtekijältä vaatii 10 seuraavan vuoden aikana. Ja sitten sitä koulutetaan ne ihmiset vaikka merimiesopistossa, jos se on sitten paras paikka sitä kouluttaa. Että minusta niin kuin tämä keskustelu, jota tämän Polamkin yhteydessä käytiin, niin on vähän turha. Mä toinen asia, mitä mä olen miettinyt, kun Virossa koulutetaan näitä poliiseja ja kaitsemiehiä ja pelastajia, niin siellä on sitten kuitenkin tämmöinen yhteinen johtamisen siviilihallinnon näiden operatiivisten johtajien tämmöinen johtamisosio, jossa ne oppii tätä yhteistoimintaa. Ja mä olen miettinyt sitten myös sitä, että tarvittaisiko me tässä tulevaisuudessa näiden tutkintojen päälle jotain tämmöistä korkeampaa siviilihallinnon strategisen johtamisen näkökulmaa, joka olisi niin yleinen, että siinä ei ehkä tarvitsisi erikoistua tuonne pelastukseen ja poliisiin. Sairaankuljetus, ensihoitohan on tapetilla ollut meillä pitkään, että meidän ongelma on ollut koko ajan se, että pelastaja pysyy sen ensihoidon kelpoisuuden perässä ja jossain vaiheessa tietysti, jos koulutukset menee kauhean pitkiksi, niin täytyy miettiä, että mikä se pelastaja on sitten, kun se valmistuu sieltä. Mutta kyllä mä niin kuin periaatteessa lähtisin siitä, että kyllä sitä pelastajan ensihoito-osaamista voitaisiin vielä syventää, mutta sitten jos me aletaan vaatia ylempää ammattikorkeakoulua tuolla ensihoitoyksikössä, niin semmoiseen ei varmaan sitten ikinä päästä, vaan täytyy tehdä näitä pareja ja muuta vastaavia. Ja niin kuin nyt kun sosiaali- ja terveysministeriö paljon puhuu ja me tehdään tätä yhteistyötä ensihoidossa, niin mua pikkusen häiritsee se semmoinen valmistelutapa, joka siellä sosiaali- ja terveysministeriössä on ollut, anteeksi valmiusministeri Risikon aikana, niin on se, että meitä ei niin kuin kuitenkaan tunnusteta aidoksi kumppaniksi. Ja nyt kun näitä koulutusvaatimuksia ja siirtymäsäännöksiä tehdään, niin tulee aina vähän semmoisena yllätyksenä. Ja,
Ja pelastuslailla vähän koetaan, että ne on pikkusen sen suuntaisia, että sinitäkin pelattaisiin niin kuin ulos sieltä. Ja tämä kokemusmaailma hyvässä kumppanuudessa ei ole ihan kiva sitten, kun sitä työtä tehdään yhdessä. No, tämä oli tämmöinen aika hajanainen ajatus, mutta kuitenkin. Kiitoksia. Meillä tosiaan koulutuskenttä on myllerryksessä ja se varmasti aiheuttaa niin päällystökoulutuksen kuin sitten pelastajatutkinnonkin osalta ajatuksia erilaisia. Miltä pelastuslaitoksessa näyttää VP? No niin, kiitos. Mielenkiintoinen aihe ja kolme erinomaisen hyvää puheenvuoroa, ja jos me niin kuin peilaan suhteessa niihin. Ministeri Risikko nosti aivan oikein esille sen, että pelastuslaitoksissa, pelastusalalla on syytä olla ihan tohtoritutkintoa myöten koulutettuja henkilöitä. Ja osa niistä tulee varmasti niin kuin pelastusalan omaa putkea pitkin tulevaisuudessakin. Mutta tämä mun mielestä pitää sisällään pienen paradoksin, että meidän alan vahvuus on verkottuminen ja oma sisäpiirimme, mutta se on myös meidän heikkous. Silloin me ei kyetä ajattelemaan laatikon ulkopuolelta. Ja se oli erittäin hyvä kysymys siitä, että minkälaista osaamista laitoksissa tarvitaan. Monia laista, kuten Virke Aujanen, niin siellä vastasi aivan oikein, ja monitaito pelastaja hengessä olevia, mutta kun ne ei mahdu samaa henkilöä. Eli meillä pitää olla kaikenlaista osaamista talon sisällä, ja osa saattaa tulla tohtoriksi sitä pelastusalan putkeen pitkin, mutta me tarvitaan myös vaikka kemian tohtoreita jossain kohtaa yhtä lailla. Sitten taas Kimmon puheenvuorossa, niin aivan oikein nostit esille sen, että laadullisista vaatimuksista ei voi tinkiä. Ja se ei millään tavalla ristiriidassa pelastuslaitostenkaan tai pelastustoimen koulutuksen osalta, että erittäin hyvä pointti. Ja niin yhtä lailla me tarvitaan sitä katuuskottavuutta ja osaamista niin, että meidänkin koulutus on oikeasti vakavasti otettavaa ammattikorkeakoulu- ja korkeakoulukoulutusta. Ja uskon, että tässä kohtaa tässä parisuhteessa ei tule mitään ongelmia. Sitten taas Mervi toi esille hyviä pointteja liittyen siihen osaamisperusteisuuteen ja työelämälähtöisyyteen. Ja ilman muuta pelastuslaitosten silmissä juurikin näin. Tämä on mielenkiintoinen aihe. Viestiseena on räjähtänyt. Siellä on paljon kysymyksiä tullut ja keskustelua ja kannanottoja. Siellä muun muassa nostettiin esille sitä, että pelastuslaitoksilla on oma vastuu myös henkilöstönsä jatkokouluttamisesta ja osaamisen ylläpitämisestä. Ja juuri näin. Mä väitän, että ei pelastuslaitokset tänä päivänä kuvittele, että se pelastaja, joka sieltä hienosta oppilaitoksesta valmistuu, että se oikeasti kaiken osaa. Että kyllä siinä ensimmäiset kuukaudet menee niin kuin rauhoitteluun, että hei, jota nyt kuulisti vaan, että siellä työvuorossa on sentään 40 vuotta kokemusta per jätkä, että opin vähän jotain heiltäkin, ja sitten se perehdyttämiseen menee oma aikansa. Että se on ihan hyvä viesti näille tuleville pelastajille, että eivät he vielä ammattilaisia ole vielä, jos koskaan, että tämä on jatkuvaa kehittymistä. Ja sitten vielä halusin tuohon Eskonkin puheenvuoroon kommentoida, että niin tämmöinen turvallisuusalan toimijoiden yhteinen opetus tavalla tai toisella on kyllä ehdottomasti kannatettavaa. Mun oman opiskeluurani paras luento strategisesta johtamisesta oli Helsingin yliopistossa valtiotieteellisessä tiedekunnassa, ja pitäjänä oli poliisiammattikorkeakoulun yliopettaja. Jos niin hieno opetusta annetaan tänä päivänä päällystökurssilaisille siellä Tampereella, niin kyllä meillä hyvin menee. Kiitoksia. Mervillä oli pyydetty puheenvuoro. Joo, tästä osaamisen tarpeesta. Silloin kun tuli rehtoriksi, kiersin kaikki 22 pelastuslaitosta ja siellä sitten kyselin, että mitä haluttaisiin tuohon pelastajatutkintoon. Käytiin sitten siellä sen porukan kanssa niin läpi, että mitä nyt tällä hetkellä opetetaan, ja sitten kysyin tosiaan, mitä haluatte, ja sitten pistin niitä siihen listalle. Ja sitten kun ynnäsin sen yhteen ilman mitään poistamatta, niin jotta kaikki saisi kaiken haluamansa, niin pelastajatutkinnon pituus olisi 9 vuotta. Ja me kaikki tiedetään, että se on ihan mahdotonta. Yhteneväisyyttä kaivataan siis näihinkin. Me voitaisiin itse asiassa tässä kohtaa ottaa vielä yksi video liittyen pelastajakoulutukseen. Pelastajakoulutuksessa käytännön harjoittelun määrä on pienentynyt. Mä toivoisin, että siitä ei tingitä yhtään enempää. Se on tosi oleellinen osa palomiehen osaamista se, että päästään harjoittelemaan tositilanteita tai todentuntuisissa olosuhteissa niitä tilanteita. Se pitää pitää ennallaan. Ehkä jos jotain lisää pelastajakoulutukseen, todentuntuisissa olosuhteissa voisi olla jopa tämmöisiä niin työelämäjaksoja enemmän. Ehkä jos jotain lisää pelastajakoulutukseen ja oppimaan myös sit työssä olevilta ihmisiltä niitä olla jopa asioita. Niin vähän Helsingin malliin, siellähän käydään. Käydään niin opintojen ja oppimaan myös puheessa työelämäjaksoilla. Vähän Helsingin malli. Tutkintoa tätä myötä hieman pidempi, mutta niin mä näen, että sillä on tietty arvo. Puheessa
työelämäjaksoilla. Se siinä Mikko Puolitaival Satakunnan pelastuslaitoksesta toimii paloesimiehenä siellä. Oikeastaan panelisteille kommentteja ja toivoisin Mikon huoleen käytännön läheisyydestä ja sitten myöskin tulen tarttumaan tuohon Mikon viittaamaan Helsingin pelastuskoulun malliin, mutta ensin tästä käytännön läheisyydestä kaikilla koulutustasoilla. Joo, kiitoksia kysymyksestä ja hyvä kommentti. Mä otan tässä nyt puheenvuoro heti, kun mä joudun lähtemään tuonne tasavallan presidentin esittelyyn, mutta sanon tästä hänen toiveistansa, niin kyllä juuri niin, että sitä käytännönläheistä koulutusta, koska tämä mitä suuremmassa määrin, vaikka tässä on tätä teknologian osaamista ja tässä on tietysti paljon sellaista, mikä ei niitä, mutta tarvitsee sellaista niin kuin teoreettisesti hallittua työtä, mutta se pitää nimenomaan olla se, että se on kuitenkin niin kuin ihmisläheistä kädentaitoa, sellaista käytännön osaamista. Ja se ei vaan valitettavasti niin kuin kirjekurssilla tule, eikä niin kuin pelkästään tällaisella tietokoneoppimisella ja etäopetuksella. Että sitä mä oon kantanut tietysti terveydenhuollon opettajana huolta ihan kaikista sote-alankin koulutuksesta, ettei käy niin, että se lähiopetus vähenee ja se työssä oppimisen jaksot kapenee ja vähenee. Eli kannatan nimenomaan ja ehdottomasti pitää näin olla, että pitää huolehtia siitä, että vaikka ne ei tarvitsekaan olla ihan valmiita siinä, kun ne astuu sinne, mutta ei meillä ole käytännön kentällä aikaa lähteä alusta. Et sen tähden perusvalmiudet pitää olla ja sitten aina se sellainen hieno säädetään siellä kentällä. Sitten tästä Helsingin koulusta, onko täällä Helsingin koulun väkeä paikalla? No, mä olin siellä teidän juhlissa tuossa viime vai toissa viikolla ja siellä jo sanoinkin tästä, että kyllä meillä Helsingissä säilyy koulu. Mutta meidän pitää nyt vaan katsoa, kun tämä maakuntauudistus tekee sen, että Helsingin pelastuslaitos menee sinne maakunnalle järjestettäväksi ja kaiken kaikkiaan tämä organisaatio muuttuu, niin me lähdemme nyt keskustelemaan ja neuvottelemaan siitä sitten, että miten me varmistamme sen. Pelastusopiston alaisena, mutta kuitenkin sijoitettuna Helsinkiin. Eli se on se, mitä tehdään. Eli kyllä pitää olla koulu täälläkin. Mutta toivotan teille oikein hyvää jatkoa ja kiitos työstänne. Joudun tosiaan tästä lähtemään. Ja tuossa eilen, kun tapasin pelastusjohtaja, niin kerroin, että tässä työssä saa hirvittävän harvoin myönteistä palautetta, mutta yhtenä sunnuntai-aamuna minulle soitettiin, että kun ensiksi oli haukuttu kaikki muut asiat niin, ja työ, mutta sitten sanottiin, että te hyvä ministeri, ette ole mikään kanan taluttaja. Ja mä nyt teillekin sanon, että me pelastustoimen väki ja te ette ole mitään kanan taluttajia, että älkää olko jatkossakaan. Kiitos. Jatkamme vielä kuitenkin tovin muiden panelistien kanssa. Kiitoksia rouva ministerille ja oikeastaan hän jätti sopivasti pallon vastattavaksi Eskolla puheenvuoro. Ole hyvä. Joo, mä katselin tätä porilaista videoa tuossa ja samalla tuli mieleen, mä näin tuossa lehdessä oli juttu singaporelaisesta hammaslääkäristä, joka oli opiskellut YouTubesta hammaslääketiedettä ja sitten hoitanut niitä hampaita sen perusteella, niin itselle tuli mieleen, että en mä mielellään menisi hammaslääkäriin, joka poraisi ensimmäistä kertaa hammasta, kun mä menin sinne potilaaksi. Sama koskee näitä pelastajia ja sieltä valmistuvia. Totta kai ne ammattitaidot täytyy niin kuin käytännössä opetella siellä koulutuksessa, että se ei välttämättä ole teoriaa. Mutta sitten niillä toiminnan tasoilla tietysti täytyy vähän miettiä sitä osaamista. Mä oon juristi koulutukseltani ja aikanaan heitin Riihimäellä laskujeni mukaan 100 ihmistä vankilaan, mutta mun ei tarvinnut osata olla vangin vartija. Että mulle tarvittiin vähän erilaista osaamista ja sillä tavallahan meidän täytyy tämä koulutus purkaa. Mutta jäi sanomatta tuo jatko- ja täydennyskoulutuksen merkitys. Me puhutaan usein siitä, että joku valmistuu pelastusopistolta ja sen täytyy olla valmis. Mutta silloin kaverilla tai leidillä on 40 vuotta työuraa pahimmillaan tai parhaimmillaan edessä ja eihän se voi
selviytyä sitä ammatista, eli semmoista hyvää jatko- ja täydennyskoulutusta. Asiat muuttuu niin valtavasti, ja se on niin kuin asia, joka meillä täytyisi varmasti myöskin saada kuntoon sitten, tämän osaamisen kehittäminen jokaisessa laitoksessa. Ja tuolla vilahti se, että jokaisella pitäisi olla tämmöinen oma sisäisen koulutuksen systeemi, niin mä oon ihan samaa mieltä. Ministeri kertoi, että Helsinkiin tosiaan ollaan laittamassa hieman painopistettä myöskin, tai halutaan varmistua, että Uudellemaalle valmistuu pelastajia riittävästi. Ja ministeri kertoi, että pelastusopiston alaisuuteen mahdollisesti, niin nyt heitän Merville tässä tällaisen ad hocina pallon, että kuinka aiot varmistua siitä, että Suomeen saa tuotetaan tasalaatuista pelastaja-ainesta molemmista oppilaitoksista? No tietysti tuohon voisi sanoa, että ensinnäkin rahalla. Ja toisekseen se, että mä ymmärrän niin tämän pointin oikein hyvin. Se, mistä mä olen huolissani, niin on se, että vaikka meillä on periaatteessa sama opetussuunnitelma, mutta mun täytyy sanoa, että mä en ole tähän päivään mennessä lukenut yhtään pelastuskoulun toteutussuunnitelmaa, kun taas opistolla me tiedetään letkun ja miehen tarkkuudella, että kuka opettaa ja mitä opetetaan ja missä ajassa opetetaan. Ja sitten se, mikä meillä on se harjoitusalue, että siitä mä olen vähän huolissani, että kun on päässyt tutustumaan täällä tuohon Roihuvuoren alueeseen, joka on vain kalpea aavistus siitä, mitä meillä on, niin on vähän niin kuin siitä huolissani, että onko se homma yhtä tasokasta. Kuulostaako mahdollisesti siltä, että sille aiemmin viitatulle parisuhdeterapeutille niin kumppani on niin kuin vaihtumassa, kenenkaan sitä parisuhdeterapiaa tarvitaan? Tässä voisi tietysti sanoa, että tässä ilmeisesti olemme tilanteessa, että meillä ei ole parisuhdetta, vaan parisuhdetta. Mä tuohon kommentoisin, kun mä oon ilmeisesti se appiukko aina, joka on haulikko kanssa sen selän takana, niin en mä tähän kisaan en nyt lähtisi, että kuka on parempi ja kuka on huonompi. Mä näen asian sillä tavalla, että tuo Helsingin pelastuskoulun tuottama oppilasmäärä tarvitaan tässä maassa. Sitä ei voi niin kuin menettää. Ja mun oma käsitykseni on, kun ministeri ei sitä mulle tuossa määräämässä, niin voin sen kertoa omankin käsityksen, on se, että mä haluan turvata tänne pääkaupunkiseudulle näitä oppilaita. Se on jossain mielessä on samaa mieltä, että tämä on tietysti vähän erilainen maailma, mutta sen pysyvyyden kannalta, kun stadissa ei niin kuin prankkarit pysy, eli ne on syntynyt täällä tai jotenkin täällä on kallista asua. Ja jos sitten meille tulee oppilaita, jotka koko ajan hakee pohjoisesta virkoja, niin tämän pysyvyyden kannalta minusta olisi järkevää miettiä sitä sen koulutuksen toteuttamista täällä. Tuohon keskusteluun, tuohon Juupajoki-stadin juttuun, niin mä lähden ollenkaan. Tämä on juuri se, jolla niin kuin herkästi sitten kyseenalaistetaan ja tehdään tämmöisiä vastakkainasetteluja, että se ei ole kyllä niin kuin fiksua, mutta... Mervi pyysi puheenvuoro. Joo, ihan selvennyksen vuoksi, että pelastusopistohan tekee sen, mitä tulosohjaaja resurssoituna määrää. Ja niin kuin mä sanoin, että meillä on kunnia-asia se, että meiltä tulee laadukasta väkeä. Se, että onko sitten olemassa PO Kuopio ja PO Hesa, that's fine. VP. Joo, kiitos. Viestiseinässä ja puheenvuorossa on moniakin hyviä kahvoja, mihin tarttua. Yksi oli heitto siitä, että pitäisikö pelastaja-opintojen osana olla myös työharjoittelua pelastuslaitoksessa. Verrattuna taas poliisi-AMKoa, siellähän 180 opintopisteen poliisi-AMK-opinnoissa yksi vuosi on palkallista työharjoittelulaitoksessa. Sillä varmasti saa hyvää käytännön kokemusta ja sitten poliisilaitokset saa myös työntekijöitä. Ja kehittämistyössä aina pitäisi lähteä tyhjältä pöydältä miettimään, eikä ensimmäisenä kompastua niin hallinnollisiin rajoihin ja ongelmiin. Ja kyllä mä uskon, että tämä olisi hyvä juttu, tämä olisi toteutettavissa oleva juttu. Se nyt vaatii sellaista pikkujuttua kuin yhteistyötä opiston ja laitosten ja sisäministeriön ja muiden toimijoiden välillä. Mutta välit on parantunut merkittävästi ja ihan varmasti siihen pystyttäisiin, jos näin halutaan. Vilautettiin myös työntekijävaihtoa, edelleen kannatettava juttu. Siinäkin helposti kompastuu hallinnollisiin asioihin, että
kenen vastuulla ja miten oikeusturva ja miten vakuutusturva, mutta varmasti ne on ratkaistavissa. Ja sehän pitää ulottaa pelastuslaitosten välillä, pelastuslaitosten ja pelastusopiston välillä, pelastuslaitosten ja sisäministeriön välillä, jotta pelastustoimen ala saa laaja-alaista osaamista. Et siinä pikkusen meillä onnuttaa vielä. Ja sitten kun siellä lyödään mukaan palopelastusliiton puheenjohtajan esiin nostama asia kansainvälisyydestä, myös sillä rintamalla, työntekijä vaihtoo kansainvälisesti. Kiitoksia. Ensin Mervi ja sitten Kimmo. Ja kyllä tosiaan nyt tämä aloittanut työryhmä, niin mä toivon ja odotan heidän työltään sitten tämmöistä ennakkoluulottomuutta ja juuri tuota, mitä VP sanoi, että ei olla niihin hallinnollisiin ratkaisuihin kiinnittyneitä. Ja opistollahan me ollaan tehty jo sillä lailla, että kun on kannettu vähän huolta, että miten meidän opettajat pysyvät ajan tasalla, niin meillä on sitten osa porukoista, jotka käy sitten ihan sopimukseen perustuen sitten laitoksella olemassa muutamia vuoroja ja katsomassa sitä systeemiä ja tavallaan varmistamassa, että meillä on niin kuin yhteinen näkemys ja käsitys asioista. Ja se on ihan sopimustekninen homma. Me saadaan nämä vakuutukset sun muut sitten menemään, mutta sen toivon tietysti pienenä kevennyksenä, että jos lähdetään työntekijävaihtoon, niin katsotaan, ettei kellekään jää mustaa Pekkaa. Joo, kiitos. Kysymykseen tästä harjoittelusta, niin on pakka tarttua sillä tavalla, ei asiana, vaan niin kuin esimerkkinä jälleen siitä, että millä tavalla tämä Mervin ja minun, tai oikeastaan korjaan pelastusopiston ja poliisiammattikorkeakoulun järkiavioliitto tuottaa tämmöisiä geneerisiä hyötyjä. Eli onhan oppilaitoksella iän kaiken ollut yhteistyötä, mutta nyt se niin kuin nyt se pakottamalla pakotetaan vielä tiiviimmäksi ja se tuo senkin hyödyn, että tulee tämmöinen benchmarkkaushyöty, voidaan oppia toisilta, niin kuin Mervi alkupuheenvuorossaan sanoikin. Mä arvelen itse sillä tavalla, että jos me ajatellaan niin kuin oppimista työtehtävien näkökulmasta sieltä niin kuin ensilinjan kentän tehtävistä ja sitten kenttäjohtamisen tehtävistä ja me edetään siitä hierarkkisesti ylöspäin, niin mitä ylemmäksi mennään, niin sitä enemmän on geneeristä osaamista, joka on meille yhteistä. Ja mä nyt heitän vaan tämmöisen ajatuksen, se on joskus ollut esillä, sitten joku selvityskin tehty, mutta että kyllä mä tietysti voisin ihan hyvin itse kuvitella, että joskus kun Mervi ja minä olemme hyvän aikaa olleet eläkkeellä, niin Suomessa voi hyvinkin olla joku sisäisen turvallisuuden akatemia, joka Viron mallin mukaisesti hoitaa paitsi meidän alat, niin myöskin nämä läheiset muutkin sisäisen turvallisuuden alat tuottaa kaiken koulutuksen sinne osin räätälöitynä hallinnon aloittain ja osittain geneerisenä yhteisenä koulutuksena. Kiitoksia. Onko yleisössä vielä yksi lyhyt kysymys on mahdollista ottaa tai kommentti? Nikke nuorempana. Kiitos. Onko auki? Joo. Kuuntelin mielenkiinnolla tätä keskustelua perustamani Helsingin kaupungin pelastuskoulun paremmuudesta ja sen pärjäämisestä, ja en voi nyt sitten olla, luin vähän noita tekstiäkin tuolla kaiken kaikkiaan, niin 45 vuoden kokemus on tuottanut siitä ensimmäistä alusta asti niin nimenomaan palomieskoulutukseen palokunnan kokemusten ja pelastajien kokemusten mukaan sellaista koulutusta, ensimmäinen kurssi ollut kovinkaan kummallinen, mutta se oli jo terveydenhoito-oppilaitoksessa. Ja siellä on opittu myöskin opettamaan. Ja haluaisin todeta, että nyt kun edetty lähihoitajatutkinnon tasolle, niin ei se ole se lähihoitajatutkinto yleensä, vaan se on Helsinkiin räätälöity. Siellä on, ehkä se on liian paljon sanottu räätälöity, mutta siellä on otettu huomioon nimenomaan lähihoitajatutkinnosta, eihän sen tarvitse olla ihan semmoisena, jos se tulee muodollisena juridisena pätevyysvaatimuksena, sitten sen täytyy tietysti ilman muuta seurata kaikkia niitä rajavaatimuksia. Mutta että kyllä se malli ja Helsingin tarpeet olisi nyt näiden päivien aikanakin jo luullut
tulleen selviksi. Ei tämä sittenkään ole ihan sama kuin Juupajoki. Kaikki kunnia sinne kanssa. Ei me nyt uskota, että tässä on maailman parhaita, mutta kuitenkin. Eli kyllä Helsingin pelastuskoulu, vaikkapa sillä tavalla, kun tässä on kuultu suunnitelmissa, on syytä ja järkevää säilyttää. Ei minun muistokseni, vaan sen rohkea mieli, mitä se vaati, kun se lähti liikkeelle. Ja oliko se Mervi, joka tässä nyt sanoi, mikä siinä on pulmana? Hän mainitsi nimenomaan talouden. Miksi se ei ole alkanut vielä teille siellä Kuopiossa, ainakaan sillä tasolla? Helsinki ei ole tässä pihtailu. Se on nähnyt sen tarpeelliseksi. Se on nähnyt sen osana terveydenhoitoa ja sairaanhoitoa ja ensihoitoa silloin, kun siitä alettiin puhua. Sehän oli ensiksi sairaanhoitoa. Että kyllä Helsingin koulu on nyt paikkansa tuossa. Ei välttämättä tuossa vieressä, sehän voi vallata vaikka tämänkin talon sitten. Kiitoksia, Raini Ralho. Me ollaan hieman ylitetty itse asiassa aikamme, mutta aihe oli sen verran mielenkiintoinen, että annettiin käydä läpi tämä huolellisesti. Ja kuten viestiseinästä näkyy, niin se on räjähtänyt käsiin, eli aihe on tärkeä. Se on meille kaikille tärkeä eri näkökulmista. Myöskin voi sanoa, että tämä tarvii viestintää, tämä tarvii yhteistyötä jatkossakin entistä enemmän. Ja varmastikin sitä tiukentunutta johtamisotetta, vai mitä, Esko? Nyt opin ministeriltä hyvän. No niin, voin naiset komentaa oikealta ja vasemmalta, mutta yritetään sitäkin. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia panelisteille, alustajille. Saatte mennä takaisin sinne salin puolelle. Ja mä kerron ihan lopussa tässä nyt ihan nopeasti, mitä tapahtuu. Eli me siirrytään tauolle. Se on vähän lyhyempi kuin puoli tuntia, mutta tutustukaa kuitenkin näyttelyihin, seurustelkaa. Mutta olkaa sitten valmiita teemaohjelmiin, eikö vaan? Toimintakyvyn ylläpidon haasteet pääsalissa, eli täällä. Mira jää tänne. Rakennammeko turvallisuutta käyttäjiä varten vai määräysten velvoittamina? Tämä tapahtuu kerrosta alempana, eli melko suoraan meidän alapuolella tässä. Toinen kerros ja käytävän päässä on Sonk, Lars Sonkin mukaan Sonk-tila. Ja sitten tieliikenneonnettomuudet kohteena raskas kalusto pelastuskoululla kadun toisella puolella. Jos teillä on jotain kysyttävää nyt liittyen näihin paikkoihin tai muuta, niin tulkaa vetämään hihasta. Nauttikaa tauosta. Ja nauttikaa teemaohjelmista. Kiitoksia teille. Kiitos.